puhuttaisiin tuosta Kyyrian paluusta, niin sitähän nyt on pyöritelty mediassa vähintään sen 15 vuotta, että et mikä siinä nyt sitten viimein pisti niinku pyörät liikkeelle, että se homma niinku meni maaliin? John Smith on kysynyt, en tiedä tarkoin, mutta olisiko 3 tai 4 vuotta kysynyt, että tuutteko keikalle. Ja sitten me satuttiin näkee, on nähnyt noita jätkiä tuolla aina siellä täällä ja ollaan vähän puhuttu siitä. Ja sitten me päätettiin, että mennäpäs syömään koko porukka pitkästä aikaa. Ja alettiin puhua siitä, että hei kun on kerran kysynyt, niin mitä mieltä. Ja sitten me alettiin miettiä, että 25 vuoden jälkeen tavallaan voisi olla aika nastaa pitkästä aikaa taas koota bändi. Ja sitten me päätettiin, että no tehdään nyt tänä kesänä sitten, tulevana kesänä. Tei se sen ihmeellisen puolelle. Tuli kaikille vaan tuli sellainen fiilis 25 vuoden jälkeen, että nyt on ehkä se aika kuitenkin. Että eihän me nuoren enää, että ollaan vanhoja, että pitää pikkuhiljaa tehdä, jos meinaa tehdä. Kaikki tietysti kiinnostaa, että onko uutta musiikkia luvassa. Ei ole vielä tehty biisi, ei ole vielä ostaa yhtään treeniäkään ollut, että ensi viikolla mennään ensimmäistä kertaa 25 vuoteen treenikämpälle. Että se tulee olemaan, sanoisin, että varmaan aika kivaa pitkästä aikaa. Näin voisi kovitella, tai ainakin näin toivon. Että teimme nyt, me ollaan puhuttu toistaiseksi vaan muutaman keikan soittamisesta, ei mitään muuta ole puhuttu. Miten paljon teillä on luvassa noita keikkoja tämän John Smithin lisäksi? Ei ole vielä mitään, mitä voi paljastaa. Että kyllä me haluttaisiin tehdä ainakin muutamia festivaaleja. Että katsotaan, että onnistuuko, että ottaako. Halu on kova, mutta katsotaan nyt. Tässä odotellaan ja neuvotellaan. Meidän keikkamyyjä paraikaa neuvottelee muutamien festivaalien kanssa vielä lisää. Miten pitkäaikaista paluuta tässä niin kuin suunnitellaan? Että Tuomi on sanonut, että viimeinen luku on vielä kirjoittamatta. Ja sitten Tanner on sanonut, että annetaan kunnolliset jäähyväiset, niin fakta on siis se, että me vaan niin kuin lopetettiin ja me ei tavallaan annettu, voisi sanoa, niin kuin jäähyväisiä faneille millään. Me vaan se vaan niin kuin kuihtui kasaan, se vaan niin kuin loppui ja se oli siinä. Niin tavallaan mä näkisin sen näin, että en mä nyt sano, että me lopetetaan suoraan huomenna, mutta se, että tällä kertaa me varmaan sitten joskus, koska se tapahtuu, niin pidetään kunnon jäähyväistä. Että onko se kesän jälkeen vai onko se vuoden päästä vai onko se 10 vuoden päästä, sitä ei voi kukaan tietää. Me ei ole suunniteltu mitään, me ollaan vaan suunniteltu vetävämme muutama keikka. Ja tosiaan kun se, ne jäähyväiset, me ei pidetty mitään niin kuin tavallaan jäähyväisiä faneille, niin tällä kertaa olisi tarkoitus muuttaa asia. Näin se vaan on. Se oli outo, miten se vaan loppui. Ja ei ollut mitään haastattelua eikä mitään, ja se vaan loppui. Jos muistellaan vähän taaksepäin, niin mitkä sun omat ajatukset ja fiilikset on siitä hajoamisvuodesta 98? Mitä mä muistan, niin se syy, joku muu bändi, jotka voi olla eri mieltä, mutta mun mielestä syy, minkä takia me sitten lopetettiin, oli vähän kun meillä sitten loppu tavallaan vähän mielenkiintoa, että se ei sitten kuitenkaan mennyt sillä vauhdilla eteenpäin, kun me oltaisiin haluttu. Ei tullut mitään isoja Euroopan rundeja eikä mitään tuommoisia, ja sitten jossakin vaiheessa vaan jengi vaan niin kuin alkoi kyllästyä. Että tämä on niin kuin ne päällimmäiset syystä, että olisi, että no vittu, ei tätä nyt jaksa enää. Tämä on mun henkilökohtainen mielipide. Joku mun bändin jätkän mielestä voi olla eri syy, mutta tämä on mun, miten mä sen näin. Me ei tehty joku ihan joku yksi lyhyt Euroopan kierto ja sitten Suomessa rundattiin ja näin, mutta me ei saatu semmoisia 4 viikon Euroopan rundeja tai mitään tämmöisiä, mitä nykyään bändi tekee. Ja siihen vähän turhauduttiin sitten, että ei helvetti, ei tämä nyt oikein mene eteenpäin. Jos sä ajattelet omaa muusikouraasi, niin miten toi Kyyrian aika on siihen vaikuttanut? Tosi paljon. Vaikka Himissä soitin 16 vuotta, oli tosi opettavaista aikaa.
Mutta kyllä mä sanoisin, että mä oon musiikista oppinut ehkä kaikkein eniten Kyyrian kanssa. Se oli kuitenkin, mä olin nuorempi silloin ja tavallaan silloin opettiin kaikki niin kuin metkut, mitä tarvii musiikkialalla periaatteessa. Toki mä oon oppinut lisää myös Himissä, mutta tota, niin meillä oli ihan hulluja juttuja, mitä kukaan muu ei ikinä tehnyt. Mä muistan, me päätettiin, että jos keikka meni huonosti, me lähdettiin suoraan keikan jälkeen treenikämpölle pitää rankasutreenit. Mut meni paskasti, mennään vittu treenaan, saatana. Me etiin suoraan keikkapaikat vittu treenikämpölle ja vittu ruvettiin treenaan. Settiin läpi. Ja sitten mua ärsytti, kun mä olin tullut bändiin. Tota, mun mielestä näytti tyhmältä, kun kitaristi ja basisti katsoi liikaa kaulaa keikaa. Mun mielestä oli tyhmän näköistä. Sitten minä oivalsin, että miten me voitaisiin treenaa. Mä mietin sitä. Sitten mä oivalsin, että perkele. Treenataan pimeässä. Soittiin 3 kuukautta, treenattiin pimeässä, niin kukaan ei katsonut kaulaa enää sen jälkeen. Meillä on ihan tommosia ihan hulluja juttuja, mutta kukaan muu ei tehnyt, mutta me keksittiin ja kokeiltiin ja aina oltiin kovia treenaa. Jokainen on hirveä treenihullu, niin se, me ollaan aikoinaan treenattu tosi paljon. Ja moni varmaan sen kuulikin sitten livenä, kun se kuulosti aika hyvältä. Toi mielessä pitää, niin millaisella tota, mielellä sä itse meet nyt näihin seuraaviin treeneihin? Niin, ensimmäiset treenit 25 vuoteen. Niin mä oon menossa, mä oon opetellut biisit nyt soittaan yksi yhteen jokaisen iskun. Mä uskon, että sit tulee hyvä. Ja mä uskon, että kaikki muutkin on treenannut ja tota, innolla. Kiva. Tota, nyt mä oon käyty syömässä muutamia kertoja. Ja tosi nasta ollut mulla jätkien kanssa. Ja sit, mikä on kaikkein siitä, siis tässä on bändissä, on se, että soittaa niin kuin friendien kanssa ja pääsee jammittelemaan. Niin mä odotan todella suurella niin kuin innolla niitä treenejä. Ja sitten ekan treenien jälkeen sitten tulevia treenejä. Että tarkoitus on tota niin, laittaa itsemme siihen kuntoon, että sitten kun John Smithin keikka tulee, niin lävähtää todellakin. Että kellä ei ole sitten enää kysyttävää. Et tota, ja se on fakta, että mä uskon, että sitten tulee tosi hyvä. Se tulee kuulostaan, me ollaan vanhempia ja iäkkäämpiä, mutta mä veikkaan, että se tulee olemaan aika lähellä sitä, mitä se oli joskus aikoinaan. Jos vielä palataan sinne menneeseen, sinne Ysäriin, niin mitä tota, kun miettii sitä aikaa, niin mitkä oli sellaisia niin kohokohtia sulle henkilökohtaisesti? Aika isoa festivaalille päästiin soittamaan. Joku provinssi oli tosi nasta, että pääsi soittamaan sinne. Ja tota, nummirokkia. Tuollaisia isoja festivaaleja, ne oli itselle sille tosi nasta, että pääsi niinku vetämään. Ne oli varmaan ne isommat. Ja tietenkin sitten se, että kun ihmiset tuntui tykkäävän tosi paljon, ja paljon kuuli niinku ihmisiltä, että oikeasti, niinku vittu yksi maailman parhaita livebändejä. Että jengi niinku oikeasti arvosti sitä, mitä teki. Sitten tuli hyvä fiilis. Tuossa sanoitkin, että tota, homma saattaa päättyä tänä kesän tai vuoden päästä tai 10 vuoden päästä. Mikä sun tota, oma fiilis on, että miten pitkälle tästä mennään? Mä aikanaan silloin, kun mä liityin Himiin, mä sanoin Ville Valolle, että mä teen tätä niin kauan, kun se on kivaa. Sitten kun se ei ole kivaa enää, sitten mä lopetan. Ja niin mä tein. Ja sama on tämän Kyyrian kanssa, että tätä jatketaan tästä hetkestä lähtien niin kauan, kun se on hauskaa. Ja tota, vaikea sanoa, kun ei ole vielä pidetty treenejä, mutta mä uskon, että tulee olemaan tosi nastat eka treenit. Ja sitten siitä toivottavasti tosi monet treenit sen jälkeen. Että, mutta niin kauan, kun se on hauskaa, niin jatketaan. Niin kuin sanoin, että se voi olla, että se on kesään tai sitten, jos se on hauskaa, niin jatketaan 10 vuotta, eihän sitä tiedä. Ja jos kaikkien muidenkin mielessä on hauskaa. Että kyllä mä voin itse olla jotain mieltä, mutta kaikkien viidehän pitää olla samaa mieltä. Tässä on tota paluusta puhuttu, niin mikä sun suhtautuminen niin kuin yleisesti on bändien comebackeihin? Nehän nyt nykyään on enemmän sääntö kuin poikkeus. No, en mä koskaan ollut mitenkään hirveän innostunut niistä. Sitten jos se tehdään niin kuin hyvin ja se kuulostaa niin hyvältä kuin se bändi joskus aikoinaan on kuulostanut, silloin se on fine. Mä odotan vesikielellä, mä toivon, että Slayer tekee joskus vielä niin kuin comebackeja. Mutta toisaalta ne on niin vanhoja jätkiä, ne on sanonut, että ei oikein tämän ikäiset pysty enää vetämään sitä kamaa. Mä epäilen, että ei ehkä tule, mutta
Mä menisin katsoa kyllä suoraan, jos tulisi Slayerin comeback. Se on edelleenkin maailman kovin bändi. Kaikki muut, jos vertaa Slayeri, on vähän paskoja. Slayeri on niinku tuolla ylhäisessä, korkealla, yksinäisessä, muutta sitten vähän alempana. Niin se vaan. Maailman kovin bändi. On ollut fani vuodesta 1983. Niin, se on. Se on jännä, kun ihmiset mieltää. Mä oon niinku siis himirumpali. Ja Blabbermaatis, niin kun tiedät, siellä on semmosia lihapäitä, että kuuntelee vaan vittu Florida Death Metal, jotain. Nyt mielestä mä oon vittu hintti. Mut kun ei tiedä mun historiaa. Mä oon luultavasti yksi vanhimpia speed thrash metal -faneja, mitä Suomessa on. Mä ostin siis 83 vittu Voivodi ensimmäisiä, Exoduksen ensimmäisiä, Slayerin ensimmäisiä, Metallican Kill Em All, kun se tuli. Ja mä oon ollut ihan alusta asti mukana speed thrash metalissa. Se on niinku se mun juttu. Mä oon niinku trashi jätkä. Edelleenkin. Ja se on jännä. Mutta ihmiset ei tiedä. Siitä on jonkun verran kulunut aikaa ja sulla on kuitenkin jonkin verran perspektiiviä tuosta metallimusiikin alalta, niin miten metallimusiikki on niin kuin sun näkökulmasta muuttunut tässä vuosien varrella? Huonompaan suuntaan. Ihan suoraan, siis mä puhun vaan nyt oma näkemys on se, että 80-luvulla tehtiin kaikki parhaat levyt. Ja mikä mua ärsyttää nykypäivän metallissa on se on hirveän muovisen kuulosta. Käytetään tosi paljon sämplejä rumpuissa ja editoidaan ja kaikki pannaan, jokainen isku pannaan vitu gridiin ei Slayerin levyä tehty niin, tai puhutaan vanhoista Led Zeppelin levyistä, mitkä vedettiin livenä. Mun mielestä musiikin pitää elää. Vähän voi olla, ei se tarvi olla jokainen isku on vittu millilleen oikein. Kyllä se voi vähän elää. Ja sit tulee mun mielestä, sit tulee hyvä fiilis, kun se hengittää sen musan. Ja sen takia mä tykkään 80-luvun levystä eniten. Siis se viimeisin bändi, josta mä innostuin, oli Pantera. Sen jälkeen ei mitään. Ehkä Camelotti ja Hatebreed. Siinä on nämä kolme bändiä, mistä mä oon innostunut. Mistä musta on innostunut. Että 80-luvulla tehtiin mielestäni kaikki parhaat levyt. Miten tästä sitten päästäisiin eteenpäin, kun nykyään päivittäin niin johonkin Spotifyhin ladataan, niin onko se nyt sitten tuhansia vai kymmeniä tuhansia biisejä, niin sitten ei ketään kuuntele. Mua vähän huolestuttaa, mä oon miettinyt sitä, kun Maidenit ja Priestit ja nämä isot metallikat lopettaa, niin kuka jatkaa lipunkantoa? Onko semmoisia bändejä? En mä tiedä, onko niitä. Niin Rammstein ehkä tai jotain, mutta onko mitään metallikoita näin? Musta tuntuu, että ei ole. Tämä Iron Maiden, kun lopetaan, niin mitäs sitten? Se vähän huolestuttaa. Että ehkä itse pitäisi kirjoittaa sellaisia biisejä. Yeah.